Länsi odottaa apua eli Kiinaan. Taloudessa Kiinalla meneekin aika kivasti, mutta politiikassa on aina vähän tekemistä. Epädemokraattisessa maassa esimerkiksi vähemmistöjen on vaikea pitää puoliaan. Tiibetiläiset ovat kaikille tuttuja, mutta aivan maan länsiosissa asuu kansa nimeltä uiguurit. Elintila käy heille todella kapeaksi, selvisi kirjeenvaihtajallemme Kari Aalberg. Kauppa käy Kashgarin sunnuntai-basaarissa, kuten on ollut tapana jo vuosisatojen ajan. Eläimet vaihtavat omistajaa ja tinkiminen kuuluu asiaan. Ulkonäöstään huolimatta ihmiset täällä ovat Kiinan kansalaisia. Xinjiangin maakunta on todellinen vähemmistöjen sekamelska. Suurimpana ryhmänä ovat turkkilaissukuiset uiguurit, joita on lähes 10 miljoonaa. Luonnonkauneudestaan kuuluisa Karakujärvi taas on Kirgiisien valtakuntaa. Näissä maisemissa eläimiä on laidunnettu sukupolvien ajan. Nyt ikivanha elämänmuoto on kuitenkin uhattuna. Paikalle pelmahtava kiinalaisturistien ryhmä enteilee ilmin loppua. Alueesta kaavaillaan matkailurysää, mutta olosuhteet eivät houkuttele. Kiinan itärannikolta saapuneelle pariskunnalle pääsy kamelin selkään on eksoottinen kokemus, mutta yöpyminen ainoassa mahdollisessa asuinpaikassa Jurtassa ei nyt kerta kaikkiaan käy. Herra Wangilla on jo ehdotus hotellin paikaksi. Turistikohdetta kaavaillaan myös suureksi osaksi jo puretusta Kashgarin vanhasta kaupungista. Ja löytyypä täältä palanen Suomenkin historiaa, tässä keisarillisen Venäjän vanhassa konsulaatissa yöpyi Aasian tiedustelumatkallaan muuan tsaarin armeijan upseeri Carl Gustav Mannerheim. Kiinalaisturisteja ovella ei tosin vielä näy, ja monen uiguurin mielestä näin on parempikin. Varoittavana esimerkkinä he mainitsevat maakunnan suurimman kaupungin Urumqin. Enemmistönä täällä aiemmin olleet uiguurit ovat jääneet kiinalaisten muuttovyöryn jalkoihin. Jopa uiguurien ikiaikainen kauppa- ja kokoontumispaikka basaari on pikkuhiljaa täyttymässä kiinalaiskauppiaista. Kulttuurien törmäyksestä maksettu hinta on ollut kova. 2 vuotta sitten kaupungissa leimahtaneissa etnisissä väkivaltaisuuksissa kuoli 200 ihmistä. Valtaosa uhreista oli ihan kiinalaisia. Kesällä tunteita kuohuttivat lähes 30 ihmisen hengen vaatineet uiguurimiesten hyökkäykset Kashgarissa ja Hotanissa. Tilanne Urumqissa on yhä räjähdysherkkä. Kiina syyttää levottomuuksista itsenäistä uiguurivaltiota ajavia uskonnollisia ääriaineksia. Siksi kaikkea islamiin liittyvää epäillään. Perjantai-rukoushetkiä poliisi valvoo maasta ja ilmasta. Osansa huomiosta saavat myös toimittajat. Tiukan valvonnan takia joudumme tekemään haastattelun salaa. Uiguurikauppias valittaa uskonnon rajoituksia. Kapinoivat uiguurit eivät ole Kiinan päänsärkynä ensimmäistä kertaa. Itä-Turkestanin nimellä alue ehti nauttia toisen maailmansodan jälkeen muutaman vuoden itsenäisyydestä, kunnes puhemies Maon lähettämät joukot tekivät yrityksestä lopun. Kiinalle geopoliittisesti ja taloudellisesti tärkeästä alueesta luopuminen olisi mahdotonta. Rajanaapureina kun ovat muun muassa Pakistan ja Afganistan. Pekingissä pelätään, että sikäläiset ääriryhmät levittävät toimintansa Kiinan puolelle. Ehkä myös siksi törmäämme Kashgariin johtavilla teillä tavan takaa armeijan tarkastuspisteisiin. Lääkkeeksi etisiin jännitteisiin Kiina tarjoaa talous-
talouskasvua. Asiantuntijan mielestä Kiina on kuitenkin liikkeellä siirtomaa-isännän asenteella. Maakunnan rikkaudet puuvillasta öljyyn ja kivihiileen päätyvät muun Kiinan tarpeisiin. 政府的在新疆的这些的很多投资，它的目的或者最终导致的结果就是索取资源。而这种资源的索取是通过这个就是国家的企业。Uiguuritaustainen tohti on yksi Kiinan Xinjiangin politiikan kärkevimmistä arvostelijoista. Hänen mielestään väkivaltaisuuksia eivät aiheuta ulkomaiset ääriryhmät, vaan uiguurien työttömyys ja kiinalaisten massamuutto. 那么这些企业不仅仅是政府，对吧？还有某种程度上，我们说这些经营者、管理层、参与者就是汉人。那么这对我们有什么帮助？ Kiina ei arvostelusta piittaa. Nyt talouskasvun ilosanomaa viedään jo Kashgariin. Kaupunkiin puuhataan erityistalousaluetta ja uusia asuntoja pystytetään kiireellä yli 500,000 työntekijälle, hankiinalaisille väitetään. Uiguurit syyttävät huonosta työtilanteestaan kiinalaisten harjoittamaa syrjintää, ja hankalaahan se työnteko uiguurien kanssa on, kiinalaisliikemies myöntää. 第二，他们在一起，他所谓，反正是你反正也听不懂。有一个手没做，啊，这玩意儿看作你的特质。你这吃这个，那有的亲戚吧，它不好吃那个饭呢，还贵还不好吃，那你说这怎么弄呢这玩意儿？ Suurimmat ongelmat ovat silti uiguurien alhainen koulutustaso ja huono kiinan kielen taito. Siksi Xinjiangin kouluissa siirryttiin muutama vuosi sitten kaksikieliseen opetukseen uiguurien vastalauseista huolimatta. 那么我们看得很清楚，就是母语已经变成了外语，双语教育所谓的双语教育执行的时间比较长的学校里面，甚至小学毕业之后，学生是文盲。 Kaikki eivät väitettä allekirjoita. Uiguureille tarkoitetun ammattiopiston opettaja sanoo oppilaiden kielitaidon parantuneen selvästi. 这1-2年过来的学生，高中生比较多，大多数都是比汉语特别流利，应该。 Avain parempaan elämään on koulutus, ja siinä uiguurit ovat hankiinalaisiin nähden heikoilla. Tämän oppilaitoksen opiskelijat ovat kuitenkin onnekkaita, sillä lähes kaikille on luvassa töitä valmistumisen jälkeen. Ja sitten tapahtuu se, mitä jo pitkään aavistelimme. Meitä seuranneet poliisit keskeyttävät kuvaukset. Seuraa läksytys ja kiinalainen versio lehdistön vapaudesta. 采访评论有些采访的内容我们要知道，你不管你到哪看人家都要看吧，是的，不是说你想拍啥就拍啥，谁采访好，谁和他们有人会过来啊。 Mutta palataanpa vielä kerran Kashgariin. Mitä tapahtuu, jos Kiinan politiikka ei tuotakaan tulosta? Tyytyisivätkö uiguurit suosiolla Pohjois-Amerikan intiaanien kohtaloon? Monet kaupungin hankiinalaisista ovat jo katsoneet paremmaksi muuttaa turvallisempiin maisemiin. 发自内心对你赶紧走，你别惹他。你一家一帮的小男孩，你抓住了，你踹他一脚，你打他一拳，和扇他一耳光，你麻了完了。 Tästä jatkaa nyt A+. Siellä Heikki Alihokan vieraina ovat veljekset Raimo ja Harri Sailas.